Moikka! Se on se torstaipäivä. Lähdettiin tässä ihan heti aamutuimaan pihalle, niin pakkas aamu, mitä siellä oli? Pakkasta aamulla 7,5 astetta. Tuonne me ei oikein päästäkään, koska sieltä vielä tulvinut yli noin paljon vettä. Tää on aivan jäätiköllä nyt, että tämä alue täällä, niin tänne me ei mennä ollenkaan. Kierretään tuosta hankia pitkin tuonne takas kotipihaan. Onko kiva rapisella? Joo, siinä rapisee. Niin. Täällä on näin märkä tämä läntti täällä pellolla, niin ne kuret viihtyy tässä. On täällä ihan toisessa laajassa ja koti on tuolla. Kyllä se sieltä alkaa sulamaan. Täällä on jossain vaiheessa kurkiakin vähän upottanut, niin on hauskan näköisiä jälkiä. Käytiin tuossa riistakamera kahtomassa niin jäniksiä ja kurkia ja kettu vilahti siellä. Muita on niin pikkuinen se näyttö, että olisi tänne ottaa sitten tuonne isommalle ruudulle tuon sisälle se kamera. Niin, ollaan nyt tässä ihan melkein kotona jo takaisin. Niin, meidän notskipaikkakin on tullut näkyviin lumen alta. Ai että. Puuttuu vaan ne makkarat nyt meiltä ja tuli. Aivan ihana ilma. Ruokana meillä on eilistä mureketta, kastiketta ja pottuja ja sitten iso lasi kylmää vettä. Täällä on taas ärsyttävä sekasorto. Me syötiin tuossa, mä sain just laitettua astianpesukoneen päälle. Mutta siis kun täällä on kimpleä pöydällä, kirjaa siellä, hiusharjaa tuolla, leluja tuolla. Ihan hujahajan koko huusholli. Täällä on imuri, koska kukkaruukku putosi äsken tuonne lattialle, piti se siivota siinä välissä ennen ruokaa. Mut nyt mä pistän tämän huusholliojennuksen ja katsotaan sitten, miltä tämä täällä näyttää. Jätti dominopaloja. Sinä putosit. Et sinä pudonnut, vaan sinun palikka putos. No mä nyt ei vielä, no osaan ehtiä aina välillä samannäköisiä juttuja, mutta ei oikein. Mä oon vaan lähinnä tämmöstä asettelua ja katselua heillä, että varsinkin tällä. Tiitukka, sinä muuten täytät kuukauden päästä sitten 16.5, niin sinä täytät 2 vuotta. Niin. Joo, sä täytät sitten 2 vuotta. Niin hänellä ei ainakaan, hän vaan asettelee näitä tässä. Ja hän täyttää sitten toukokuun lopussa 3 vuotta. Ai sinäkin halutaan kasata. Meillä on tänään ruokana kanakeittoa. Niin mä teen nyt siitä muusijämä. Se on ollut tuolla jääkaapissa se muusijämä. Niin mä teen nyt sämpylätaikinan kohoman. Ja kohta tulee tuo eskarilainen ja kutosluokkalainen kotiin. Niin mä teen tän taikinan valmiiksi ja sitten me lähdetään käymään kylällä. Ja sitten
sen jälkeen sitten teen ne sämpylät niinku pyörittelen. Mä tuossa imuroin etteisen ja järkkäilin noita paikkoja ja Piitukka meni nukkumaan. Ja kohta tulee tosiaan noi koululaiset eka erä ja sit lähdetään käymään kylällä ja sitten tullaan ruoalla, että on kotiin. Mut joo, sain mä nyt vähän järkättyä. Olkkarissa on toki noita leluja jonkun verran tuossa lattialla, mutta ne ei haittaa. Vähän meinaa tämmönen lensuolotila olla, niin on vähän niinku vetoo pois. Ei oo, en oo niinku ihan virkeimmilläni. Mä kävin ensin Tokmannilla ja sit kiersin sen kirpparipöydän siistimässä. Käydään kirjastoon pallattamassa yksi kirja ja otetaan uutta luettavaa. Joku tämmönen. Niin on, se on Stopiete sumella. Mikä täällä ei ole kappi? Ei ne ole tavoitettu, ne on katselukirjoja. Koppasin kyytiin myös kaksi vanhinta lasta. Kaupasta otin vaan jätskiä, sitten maitoa, munia. Tämä on kaveri synttäreille menossa huomenna. Sitten keksiä, leikkelettä ja kaksi leipää. Siinäpä ne ostokset nyt oli. Ei. Mä menen huomenna sitten kauppaan kunnolla. Siitäpä sitten tuota sämpylöitä uuniin. Teki oikein tämmösen jättiläismalleja nyt. Pistetäänhän torstai-illan sauna lämpeämään. Porukka on pihalla. Täällä on kahta teiniä lukuun ottamatta, koko muu sakki on pihalla ja tekee tuo 12-vuotias poikainen tuolla pukkeja isänsä kanssa. Kiitos teille kaikille kaikista mukavista kommenteista, mitä te kirjoittelette aina siellä. Minä joihinkin vastaan, joihinkin en kerkiä kun tykätä tai laittaa sydäntä ja sitten taas arki vie mennessään. Ja vaikka minä en vastaiskaan, niin kaikki kommentit minä kyllä luen ja silloin kun kerkiä, niin yritän vastailla. Vastailla näihin, että mutta lämmittää mieltä kovasti lukea aina teidän kommentteja. Kiitoksia niistä. Vuorostani minä lähdin käyttämään koiria ruoan jälkeen lenkillä ja muu poppo jäi sinne pihaan ja no teidät jäi sisälle möllimään, mutta niin nyt on semmosia. Joo, tänään oli kiva aurinkoinen päivä, vaikka minä nyt ehkä ollutkaan ihan maailman aurinkoisemmalla tuulella, mutta nopeasti on tämäkin viikko mennyt, kun torstaissa mennään jo ja huomenna viimeinen koulupäivä ja työpäivä. Sitten olisi taas viikonloppu. Viikonloppuna ei pitäisi olla mitään ihmeellisyyksiä. Huomenna perjantaina en kuvaa vlogia, mutta eipä siinä mitään ihmeitä oiskaan huomenna. 12V ei mene sählyyn.
koska menee kaveri synttäreille ja suoraan koulusta ja käydään kaupassa ja ruvetaan viikonlopun viettua. Eikä se sen kummasempia huomennakaan. Katsotaan missä kunnossa on huomenna, että siivoillaanko vähän jotta, mutta siinäkään nyt on mitään ihmeessä. Joo. Hanki kantaa koiria. En oo kokkeru, kantaako se nyt minua. Kävelepä hätiitä pitkin. Huhui. Joo, mä saunotaan tänä iltana ja syvään iltapalaksi niitä sämpylöitä. Silviisi. Eipä siinä. Kiitos kun katsoit tämän videon ja palataan sitten ehkä viikonloppuna tai sitten vasta ensi viikolla. Moikka!